semmoinen vahva näkyy siitä, että miten sitteet katkeaa. Elikkä niin minä herätyksen tuossa niin tuossa tanssissa. Elikkä ne liekit niin oli pyhä henkeä ja sitten se tehostit sitä. Elikkä So she saw a revival and all the chains were broken and she was like empowering it. Ihmiset vapautui sitteistä, katkesi näitä sitteitä ja pyhä henki tuli ja teki uutta ja se oli herätys. People were being set free and there was new in the making. Amen. And it was revival. Amen. Amen. Ja Amen. No siis mä vahvistan noin kaikki. Ja se, että siinä oli niin semmonen aito halu ja palo niin kuin ylistää ja tanssia niin kuin Jumalalle. Tuoda se kunnia Jumalalle. Joo. I felt the same thing as the previous ones and it was so real and genuine. very good. Eikö mene sää Sorry. We'll continue. Not giving up on my interpreter. En luovu mun tulkista. Joo, ja mulla tuli niinku semmonen, että tossa niinku nousi ihmiset omille paikoillensa. Ja siinä oli vähän semmoista ehkä niinku, no sitä haettiin sitä omaa paikkaa. I felt that people were like searching for their own place and then they stood up to their own places. Joo, ja sitten just kun se oli oikein ne punaiset huivit siellä heitti semmonen just sitä rakkautta, mikä asettaa kaikki paikoilleen. And then the red scarves represented to me love that put everything on their own places. Ja sitten kaikki tanssi siinä vaan yhdessä, niin kuin siinä samassa hengessä. Jotenkin, joo. And everyone were dancing in the same spirit together. Ja tuli se niinku, että kaikki ne sukupolvet yhdistyi. And all the generations were combined. Ja sitten oli tosi hieno hetki se, kun sinä ja sitten se mies tanssivat yhtä aikaa. And the moment that you and the guy who was here, Daniel, were dancing together, that was a wonderful moment. Ja siinä tuli myös niinku semmoinen miehen ja naisen välinen niinku suhde jotenkin ennalleen asetettiin. And the relationship between a man and a woman was made new in that moment. Joo. Yes. So good. Niin hyvä. Can I just ask that if we can make this quite quick because we do want to give the other teams time as well. Jos mä voisin toivoa, että me yritettäisiin olla nopeita, että kaikki muutkin ehtisivät tanssia. Mä istuin tuon ihan takana ja joten se musiikki alkoi soimaan, niin näki selkeästi kuinka pyhä henki liikkui tässä. I was sitting in the back and when the music started, I clearly saw how Holy Spirit started to move here. Ja ihan kun ihmiset olisi ollut tässä vaan niitä instrumentteja, kun se Jumalan tuuli niin kuin meni ja koitumasta vahvaa voitelua tässä. And it was like us people were the instruments of God. Ja sitten musta oli jotenkin hienoa, kun musta tuntuu, että lähditkö sä vähän niin kuin auttamaan sitten tossa ikään kuin, et lähtenyt. Mutta sitten mä huomasin siinä, että niin kuin, jotenkin ihmiset lähti niin hienosti niin kuin yhdessä meneen, että se ikään kuin yhdistyi. Siinä tuli sellainen yhteys. And when she came down to dance also, the unity started to show up and it was wonderful. Ja sitä mä koen siinä, kun te ikään kuin yhdessä lähditte tanssimaan. Niin, and when you started to dance together,